Vaellus. Tuo sangen kummallinen harrastus, missä autolla ajetaan kymmenien eli satojen kilometrin päähän kävelemään metsiin ja katselemaan maisemia. Tällä kertaa ajateltiin Pertun kanssa kuitenkin, että jos jätettäisiin se ajamisvaihe pois ja lähdettäisiin ihan kotiovelta tekemään vaellusta. Pari päivää suunnittelua, kartta käteen ja ei muuta kuin vaeltamaan. Tunteroinen ollaan suurin piirtein kävelty ja tähän me olisi matkaa tehty. Se on lähemmäs 3 kilometriä. 3 kilometriä minäkin arvelisin, että on tehty ja alkaa päivä lämpenemään, niin pidetään rättitauko. Perttu vähentelee vähän vaatteita ja minä kiristelen vähän kenkiä. Mä lähdin lenkkareissa ite liikenteeseen, niin ettei hölsky jaloissani. Taitaa melko lämmin päivä tulla tänne. Maasto on ollut vähän vaihtelevaa. Välillä päästään ihan tämmöistä vanhaa mehtää myöten ja välillä sitten ollaan semmosessa melko taimikko rytteikössä, mutta sepä kuuluu asiaan. Eikä meillähän ei mitään valmista reittiä oo tai valmiita polkuja, vaan ihan umpimehtiä myöten mennään tästä Selekosen läpi ja koitetaan sinne Rokuolle asti päästä huomenna. Niin on siinä tavoitetta. Joo, ollaan tässä tämmöisellä murrosalueella. Tässä on näitä toissakesäisiä myrskyn kaatamia runkoja vaikka kuinka paljon. Niin vähän on tämmönen esterata. Esterata tämä kulkeminen. Joo, matka jatkuu. Löydettiin tämmönen ihan avokallioalue tästä ihan keskeltä mehtää. Tämmösis, mitähän tämä on? Melko iso alue tämä. 100, niin. Ihan tämmönen puuto ja siinä näkyy peruskallio. Mikä reikä siis siinä? Tämmönen näin, niin onpa mukava. Tällä ollaan sitä kun lähtee näitä umpimehtiä myöten kävelemään, niin löytää tämmösiä mukavia paikkoja. Matka etenee tämmöstä tienpohjaa myöten ja meillä on joku 10 kilometriä on reilu kävelty ja 10 kilometriä on vielä, no ei ehkä ihan ole lounaspaikalle, niin syön tässä tämmöstä välilounasta. Perttu teki jerkyä peurasta. Mitä näissä oli, Perttu, sulla marinaadina? Ja siinä on sulla
puolukkakin rosmariini ja tässä on Ola BBQ. Nämähän oli oikein hyvän makuusta. Heikkari hyvin sopii tuo puolukka. Niin, sekkä. Siinä on se happo, niin se hyvin marinoisi. Niin joo. Ja kini vähän puraas. Tultiin tähän meidän vesistöylityspaikkaan ja näyttää aika äkkisyvältä tuo ranta ja kohtuu hyvän näköinen tuo toinen ranta, niin eipä se auta kun alkaa hankkiutumaan. Siitä. Sehän menee hyvin se niitti yli. Eikä se auta kun mennä vaan. Jaa, sitä oltaisiin yli tuosta joesta ja muuta meni hyvästi, vaan kun oli villasukat jalassa ja potkasin vauhtia, niin molemmat villasukat irtosin jalasta, että on nyt tuolla purossa meikäläisen sukat, että on onneksi vielä toiset vaihtosukat, niin voi voi. Ensimmäinen tämmönen pitempi tauko nyt pidetään syvään ja toivotaan tuosta vesistöylityksestä. Kyllä se aika mukava oli, tuommoinen vähän piristi raajoja ja roppaa. Kyllähän tässä on parikymmentä kilsaa ainakin on kävelty. No on parikymmentä mennyt. On niin. Tälleen äkkiseltään niin ihan mukavalta tuntuu tuo kylmä vesi. Harmittavaa ne villasukat äitimuori tehnyt ne, niin josko se joku jokirapu eli sammakko sinne muuttaisi asumaan sinne villasukkaan. Mutta syyvään keitetään vettä. Syvään tämmöset kuppiruuat ja siihen vähän soritsomakkaraa pilikotaan kaveriksi. Niin nopea helppo lounas.
Tässä on nyt toista tuntia temmelletty täällä Mehtäsaarissa. Aina kierrelty joku suoja. Tultu sitten Vanhanmetän saareen. Nämä on tosi hyviä kävellä nämä saarekkeet. Äsken oli kyllä semmonen luontokohtaaminen, että mitä en olisi näillä selkoisilla äkkiseltään uskonut. Eli jotain valkoista nähtiin ja voittiin kahtelemaan, niin mehtäpeuroja oli porukka siinä. No kyllä luonnossa en ole vielä tälleen. Autossa on nähty, siis autosta on nähnyt peuroja. Mutta tälleen ihan niinku luonnossa niin en ole nähnyt. Ja silleen kanssa, että ihan ollaan kyllä niin rajamailla levinnäisyyttä, että sillä lailla ajatellessani tosi hieno kohtaaminen on kyllä. Matka jatkuu vielä jonkun kilometri. Kunto on vielä hyvä. Yritetään päästä mahdollisimman pitkälti tänä päivänä. Lopultakin tultiin tähän leiripaikalle. 40 kilometriä on kävelty tänä päivänä ja Perttu kiertää tuosta puron kautta katsomassa vesipaikan meille. Tuli tämmönen Vanhanmetän saareke on, mihin tultiin nyt yöksi ja ruvetaan tähän, pystytetään leiriä, ruvetaan syömään iltapallaa. Kello on nyt 7, että on semmonen 12,5 tuntia kävelty. Olihan tuo melkoinen käveltävä. Oho. No niin, tässä on meidän leiriesittely, eli Itäsiivessä nukkuu Perttu. Pertulla on sadeviitta, peurantalia ja makuupussi. Sitten meiltä löytyy pyykkinaru, jossa on kaikkien sukat. Ja sitten minun majoite löytyy täältä, eli mullakin on sadeviitta ja sitten mulla on tämä Carinthia lämpöviitta, minkä pari vuotta sitten ostin ja käyttänyt metillä passituksessani naamiointiin ja lämpövaatteena, niin tämä toimii mulla nyt taukovaatteena ja makuupussina. Päivällisen aika ja tänä päivänä on keitettyä makaronia ja tonnikalaa tomaattikastikkeessa. Aika yksinkertaisella eväällä lähdettiin tähän päivään, mutta onkin vähän tämmöistä nälänsiirtoa pelkästään. Paljon hiilihydraatteja, että saapi energiaa kävelemiseen ja pikkusen proteiinia illalla sitten palautumiseen.
Ja tsat. No niin, huomenta vaan kaikille. Kello on vähän yli 5 ja tässä ollaan aamupala syönnissä. Tää tekemässä aamupalaa. Ihan ok se nukutti. Pikkusen se kylmä tuli niinku vähän odottikin. Kun ei ollut takkia päällä, takki oli jalkojen suojana, niin pikkusen palelteli ja heräili, mutta se oli oikeastaan ihan mukavaa kun heräsi, kun kuului mahdottomasti linnun ääniä ja auringonlasku näkyy. Se oli oikein mukava. Teeret soi vielä täysin tuossa vieressä ja riekot huuteli ja käki kukkui. Niin vaikka vähän tympäsee aina heräillä yöllä, niin varsinkin kun paleltaa, mutta nyt se oli ihan mukava, kun oli niitä luonnon ääniä. Tuonne. Niin. Tuonne päin. Purosta yli ja tuo Purosta yli ja tuonne. Kuivanmaan laita kiinni ja Niin. sitä myöten tuonne Rimmikon päähän. Niin. Joo, tässä on Tunteroinen on matkaa taitettu nyt ja tässä ylitetään isompaa avosuota nyt. Puolen kilometrin suo. Jos pitänyt yli 3 kilometriä kiertää, niin tultiin yli sitten. Meneekö hyvästi täällä? Ups. Välillä saapi olla, mutta eipä se kun ne on kaikki kamppeet tai kengät on märät jo valmiiksi, niin ihan turhaa sitten yrittää niinku kipristellä tuolla mahdollisimman kuivia paikkoja ehtiä. Jouvuttaa kun saapi mennä vaan. Tämä on leveä tämä mannu. Oho! Tämähän meni mielenkiintoiseksi. Tässä ollaan tää järven pohjoispuolella ja se on ihan toissa kesän myrskyn kaatamat koivut on täällä kaikki. Sikisokiin tässä puron varressa. Sitten tämä on vielä tuluvassa. Täällä on kevät niin paljon myöhemmässä. Heti tänne sisäänmaahan päin tultaessa. Täällä on melko vetistä. Perttu tuosta seikkailee tänne päin ja tuossa on tuommoinen erittäin epävakaan näköinen silta, mistä me päästään tuon päävirran yli. Toivottavasti. Koska me vaan päästään tuonne sillalle asti.
vesistä. Oh. Siitä ei paljon voi erehtyä, että kuka siitä on kävellyt, että tuommoinen kämmenen kokoinen karhunjälki, että siitä on ihan vöyräs nalle jatkanut eteenpäin. Huhhuh. Lopultakin päästiin Muhoksen tielle, mitä on nyt Kylmälän kylän tie. Todella raskasta maastoa oli tuo loppupätkä ja melkoinen ojitusalue, niin semmosia miehen syvyisiä ojia ylittää ja sitten missä ei ollut ojia, niin semmonen vyötärökorkusta kuhveikkoa. Niin nyt mennään vähän matkaa tätä pikitietä ja kohta kääntyy vasemmalle meillä tie, joka viepi suoraan melkein Rokualle asti. Niin kuin lompola. Viimeinen kilometri käynnissä. Tultiin tuosta Syvyveden kaivon vierestä ja nyt on sitten tämmöstä ylämäki-alamäki jumppaa tehty jonkun matkaan. Tai ei olisi enää kuin ihan muutamia satoja metrejä hotellille. Huhhuh. Komiat täällä on maisemat täällä Rokualla kyllä, että ehdottomasti kannattaa kyllä käydä. Tämä on niin Oulusta näppärän matkan päässä, että loistavia päiväretkikohteita ja saa täällä yötäkin vietettyä metässä. Sen verran löytyy polkuja. Nyt hotellille. Huhhuh. No, elähän mitään. Niistä käveltiin Rantsilasta Rokualle. Voi kauhea. Reilu 60 kilometriä yhden yön taktiikalla. Eilettäin 40 ja tänään parikymmentä, niin on tässä nyt semmonen voittajaviilis kyllä. Vai mitä sanoo Pertti? Kyllähän se oli melkoinen veto, vaan niin se tuli vain käveltyä. Niin se tuli käveltyä. Meille tulee kyyti kohta. Talouspäällikkö käy hakemassa. Pitäisi olla ihan tässä näillä näppäimillä, niin pääsee suihku. No ei se suihku nyt on niin tärkeä, vaan kylmä santelsi ottaa jääkaapissa, niin se on pääasia. Niin eipä siinä tosiaan. Kiitoksia kun olitte Völjyssä. Ja muuta kuin seuraavaan kertaan. Mutta sen verran vielä sanon tosiaan, että tämä onnistuu tämä kotipihasta vaeltamaan lähtö aika hyvin, että ihan kunnon vaellus me saatiin aikaiseksi kun lähettiin vaan. Että kannustan kyllä ottamaan ne kartat kouraan ja tai retkipaikan kartat netistä auki ja kahtelemaan ne. Sitä löytyy tuolta metästä vaikka mitään hienoa kun lähtee vaan kävelemään. Mutta nyt morjens!